Tervetuloa otteluennakkoon KPV-klubille. Tänään on ennakossa tulevan lauantain kotiottelu, kun AC Oulu saapuu keskuskentällä vihreiden vieraaksi. Haastattelussa päävalmentaja Jarmo Korhonen sekä KPV:n tuoreimpia vahvistuksia Haris Santsopoulos. Tervetuloa. Kiitoksia. Jarmo, vahvat otteet jatkuvat viime lauantaina ja tunnetusti vahva hakaa kaatui sateella kotikentällä 1-0. Mitkä fiilikset jäi valmentajalle pelistä? No hyvät ennen kaikkea tietenkin palollisen pelin osalta, että nyt niin kuin näyttäisi kaksi viimeistä peliä, että me on selkeästi niin kuin otettu nyt steppejä eteenpäin niin se on niin kuin tosi tärkeä juttu meille, että me päästään niin kuin vihdoinkin sitä pelin tasoa nostamaan ja tarkoitus on tietenkin kehittää sitä edelleenkin. Niin kuin mainitsit, että palloinen pelaaminen on teillä parantunut, niin onko nuo uudet pelaat syy tuohon, että ne on tuonut varmuutta tuohon pelaamiseen vai onko vaan kovaa reenin tulosta? No kyllä se varmaan niin kuin sekä että, mutta totta kai on niin kuin Haris ja Sepu, niin ovathan he pallovarmoja, syöttövarmoja pelaajia. Et kyllä ne niin kuin tuo sen oman lisäpanokset, me on sitä kautta saatu niin monipuolistettua sitä pelaamista, et se on selvä asia. Ja myös Ville Huuhkata, jälleen loisto esitys. Mies vain paranee, kun ottelut kovenee. Joo, krullo on krullo, että se on niin kuin mitään pelkäämätön kaveri, että hän osaa hyvin heittäytyä näihin peleihin ja pelaa aina täysillä, joskus onnistuu hyvin ja joskus onnistuu vielä paremmin, että krullo menee aina täysillä. Miten nämä helteet täällä Kokkolassa, onko näillä ollut vaikutusta tähän joukkueen päivittäiseen tekemiseen ja valmistautumiseen tuohon tulevaan otteluun? No jos sille antaa vallan sille helteelle, niin sit se on ongelma, mutta kun sitä ei tee mitään isoa numeroa, keskittyy vaan joka päivä mahdollisimman hyvin, tekee valmistelut hyvin ja keskittyy asioihin hyvin, niin kyllä sen kanssa pärjää. Tosiaan tuo kotipiiri lauantaina ja vieressä saapuu AC Oulu. Viime kohtaaminen päättyi teille 1-0. Millä odotuksilla nyt tuohon toiseen kohtaamiseen? No joo, kyllä siinä taas voi olettaa, että tulee kova peli. Että meillä on AC Oulun kanssa on ollut kiihkeitä otteluita. Niin Oulu on laadukas joukkue, valtavasti satsannut tähän kauteen. Mä en muista, milloin viimeis Oulu olisi noin paljon uusia pelaajia hommannut ja hyvissä ajoin oli joukkue kasassa. Että siellä on laadukas joukkue, mikä tulee vastaan. Ja varmasti myös nälkänä ja kaikki santava KPV nähdään kotiyleisö edessä. No se on aina se vähimmäistavoite, että aina on niin kuin täysillä mennään. Kyllä. Kiitos haastattelusta ja annetaan sitten mikrofoni Harikselle. First of all, welcome to Kokkolan to KPV. Thank you. Your thoughts about the new team and the city? I wouldn't make the decision to come to KPV if I didn't have good thoughts about the team. Not only I knew some players before, and I know on the pitch that they are good footballers, and the atmosphere is really good in the dressing room. And when I talked to the coach as well, everything looked really good, and so I got convinced to come here. You came from Germany to play here. How was the whole process to come and play in KPV? Actually I just came to with my girlfriend to have some holidays, and then we came in touch with KPV, and I thought after all that it's gonna be a good opportunity, and I'm thankful for it, and now I'm really glad to be here. For people who doesn't know you, can you tell us a little bit what kind of player are you in the field? I have a lot of emotions. I'm a leader. I'm trying to give always 110%. I think everyone can see that always. I like to build up the game and to have the balance, to control, to help my teammates, to talk to them, all these things. What's your expectation for the rest of this season, other than getting promoted to the Veikkausliiga? Well, that everyone stays healthy, that we, because we need every player, no injuries anymore. And then I think for me that's the only goal. So there I have no other expectation. I'm not thinking about the Veikkausliiga and the promotion. I'm just thinking from game to game, and if we continue like this, because we played really good against Haka, we are gonna be in the top.
Next game is in Saturday, home game against AC Oulu. Are you and the team ready for the next battle? We definitely are ready. We have confidence now after the win. We knew we played good against Ekenes as well. We just couldn't take the points, and now we played really good again and we got the 3 points. And I mean, no disrespect to AC Oulu, but we believe in ourselves and we can beat every team in this league. So. And for the last question, what do you want to say for the KPV fans? Well, thank you for the warm welcome and that we had on Saturday at the game. And I promise you it's going to be a good season now. Sounds great. Thank you for the interview. Thank you. Ja tosiaan KPV AC Oulu tulee lauantaina kello 17 keskuskentällä. Tervetuloa.